Kaikille ja nyt olisi setupin esittelyvideo. Tää on muuttunut nyt jonkun verran viime kerrasta. Mikä oli viime kerta, en muista. Mutta joo, eiköhän mene suoraan asiaan, mitä tuolta takaa löytyy. Eli ensin siitä huomaa kaksi isoa näyttöä. Päänäyttönä Lenovon L27Q-10 1440p 60 Hz. Toisena näyttönä Samsung Syncmaster 1680x1050 16:10 näyttö. On jo aika vanha, mutta ajaa asiansa ihan hyvin. Näppäimistö Exipel GKXM Cherry MX Brown kytkimillä ja perus valkoisella taustavalolla. Ja sitten hiiri SteelSeries Rival 100. On jo jonkun verran vanha, joutunut vaihtamaan siihen ton sensorin. Kiitos Makkeli hiirestä. Se on erittäin hyvä hiiri. Näppäimistö ja hiiri on Razer Goliathus XL:n päällä. No sitten meillä on mikrofonina Blue Snowball Ice, muistaakseni. Se ei lue tossa takana, joka on vähän jännä, mutta se on Ice mun mielestä. Telineenä on sitten vakautunen, ihan tommonen perus, ei mikään ihmeellinen. Ja siinä on sitten tommonen 3D-tulostettu kuulokepidike, Razer Krakenit roikkuu siinä. Sitten tosta aika lailla alta löytyy Elgato HD60S Capture Cardi. No sitten löytyy tietokone tosta, tommonen ei mikään ehkä paras, mutta on niin kuin tosi hyvä niin kuin vähän kaikkeen. Että kyllä sillä pelit pyörii ja videoeditointi onnistuu, että muistia on tarpeeksi ja kovalevytilaa on ihan hyvin, paitsi pitäisi kohta ostaa uusi kovalevy. No sitten tuosta Lenovon näytön alta löytyy tuommoinen 3D-tulostettu muistikortin pidike, johon saa myös USB-muistitikkuja ja USB-juttuja laitettua. Ja Samsungin näytön päältä löytyy Microsoft HD 3000 webcam 720p 30fps, ei mikään paras, mutta ajaa asiansa hyvin. Ja sitten viimeisenä onkin oikeastaan läppäri Asus ROG Strix GL553VD i5-7300HQ ja 1054-giganen. Pöytänä on joku Ikean, en muista tarkkaan mikä pöytä tää on, mutta tämmönen kulmapöytä. Ja sitten tietenkin tuolina on Arosi Verona Pro V1. Mutta joo, hei, jos tykkäsit tästä videosta, niin heitä ihmeessä peukkua. Tän tekemiseen kuluu ihan liikaa aikaa. Laita vaikka kanava tilaukseen, jos oli miellyttävä video tai jotain vastaavaa, en minä tiedä. Mutta me nähdään sitten ensi videon parissa. En tiedä mikä se video on, mutta siihen saakka morjens.